No niin, perkele. Jolla mä nyt jäisin johonkin jumiin. Mä todellakin toivon, että jäät. Mistäs sinä saa? Juu, moro! Ei pitänyt lyödä tohon kyllä täysiä nyt. Oli vaan. Vittu kerrankin, kun mulla oli saatana vähän chancea, niin vittu on mennyt ihan vituiksi. Nyt mä oon jumissa täällä jossain hevon vitussa, voi nyt teua. Kyllä vittu vaihtui tussullakin äänikellossa. Kyllä mie nautin. Tänne. Jatka, kun alkaa tuo motivaation olla vähän koetuksilla, mihin vittuun mä nyt joudun. Ai jaa. Joo, ja 5. 1. Juu, moro! Meikäläis taas helvetti. Pysäy! Juu, tää on samassa. Terve! Lopetatko sen vakaamisen? Ei jumalauta. Onpa raivostuttava ääni. Joo, tois hyvä. Tällaisia ihan tolle ärsyttä. Vau. Wow. Toi meni tosi hienosti. Mene takas, mene sinne. Montako lyöntiä oot mennyt? Mitä vittua? Jumalauta. Ihan oikeesti, kuka vittu tän paskan pelin on keksinyt? Minä ehdotin golfittia. Sinä halusit tämän. Miltä tuntuu? Kato nytte. Mitä? Näit sä ton? Joo, mitä näin? Mitä helvettiä mä tein väärin? Vittu, toi tekee mut onnelliseksi. Vittu, haista sinä, jätkä perse. Joo, tottahan siihen voi osua. No, eikä. Juu, eikä kelvannut, vai? Okay. Jep! Tää pitäis päästä yhdellä lyönnillä. Joo, ei täysin. That kind of worked. Okei. Ja takas alku. Musta ohi aika. Mitä tarvitaan kahdella? Takasradalle, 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 takasradalle. Mene! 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 Kiitos. Ja tuos vittu. Okei. Ekeri. Hyvästi. Ai. Jos mä vedän sen täysin, niin mä pääsen ykkösellä sisään. Mitä? Hallin vaan, motherfucker. Et vetänyt. Vedin. Et vitussa vetänyt. Kyllä. Ei vittu mikä jätkä. Vittu toi on, ei jumalauta. Ai ai. Tää on väärin, tää on väärin. Siis me ollaan pelattu 4 erää, sä oot melkein 10. Kyllä. Mä luotan nyt tähän reittiin jotenkin enemmän. Täältäkin lähtee 2 reittiä, mitään vittua. Nyt on labyrintti. Et oo vittu tosissas. Siis ihan oi, ei vittu. Juu, motit, motit. Ois ehkä voinut mainita jotain. Mihin sä meet? No mä en tiedä mihin vittuun mun pitää... Tonnekko. Ei! Mihin mun pitää vittu mennä? Se reikä on tossa. Missä? Tossa. Kato, ei väli... ole. Sä oot ihan vitun ihmismulker. Kahdella lyönnin sisään. Mä oisin päässyt kans, kun oisit sanonut, että käynyt oikealle. Äläkää vasemmalle. Sä menit ennen mua. Mä ajattelin, että sä olisit huomannut. Niin joo. Niin joo. Mä katsoin tonne viereisen radan tonne vitun... Tonne. Jaha. Sulla on vähän omalainen taktiikka tohon pelaamiseen. On. Vittu. Mä kättis. Ymmärrän kyllä. Vittu. Syö. Vähän kovempaa. Ei! Syö. Ole hiljaa.
Vittu! Ole hiljaa. Vittu, tää ärsyttää, jos tosta putoisi vielä niinku veteen nyt jollain lyönnillä. Ei! Miks et sä varoittanut mua? Mä et mene! Et mene! Vittu, taas lentää näppäimistä. Ai ai ai, vittu, jotenkin mä nyt nautin tästä hetkestä. Ymmärrätkö, mitä paljon mä voin nauttia tästä hetkestä? Joo, kiva, ja sulla on kiva. Mene vaan sieltä, mistä pitää. Et ole vittu hiljaa, saatana vinku-intiaani. Ole mikään vittu intiaani. Kato, siinä on melkein suora linja tonne veteen. Älä mene, pysäys. Stop! Kato tota vittu mestaa, mihin pitää mennä. Se oli aika vittumaan. Onneksi menin tietysti sekalla. Ei! Joo! Joo! Vittu, jos toi olisi mennyt sisään, mä olisin hypännyt vittu seinään. No niin, tähän se sit jää vittu. Mitä vittua? Mä menin tosta ekalla. Miten helvetit? Sun pitää mennä vähän sivuun, niin siitä mä lähdin siitä. Ihan samasta kohtaa menin kuule hienosti sisään. Joku syö lieluja. Onks tää eka peli, kun mä voitan? Tänä on siis selvästi meitsin päivä. Mene nyt vitun dinosaurusrunkkari paskahomo helvettiin mun elämästä! Oi vittu, mä nautin. Mitä? Mihin lähet? Mihin lähet nyt? Joudut muuten tohon. No mikä vittu? Tää? Ran... Vittu toi. Toi saattaa vähän sattua. Sä laitat 14 lyöntiin maksimilyönnä. Siinä pitää päästä sellaseen... Joo! Siinä pitää päästä semmoiseen saatanan kärrynkyytiin, mikä itse asiassa menee tuolla oikealla. Ai ton? Juu. Mitä? Joo. Joo. Ripperiinos vitun moti, sanon sitten näin. Ei! Karva iski. En tiedä, sä voitit kyllä tän erän, mutta tää meni ihan vituiksi tää koko homma. Ton takia mä laittoin ne osumat päälle. Ethän laittanut. Laita. Ai saatana. Me ei olla oikeasti enää vittu kohta kavereita. Sieltä pelin tarkoitus on. Äijä johtaa yhdellä lyönnillä. Tän pelin tarkoitus on niinku tuhota kaverin suhteen. Mihin vittu täällä pitää mennä? Kuulemma. Mihin? No vittu sano se. Mä lähdin vaan tutkimaan. Vissiin tänne. Mennään sit täysin. Juu, hei. Mä pääsin radalle, mutta onks tää oikea rata? Oh. Joo, äijä sai pikku oiko vitun reitin. Ai tonneko täs pitikin mennä? Joo, persen naama. Voitko sä nyt vittu spavnata takas, kiitos. Boogie. Pirdie. Pelle. Juuri näin. Voi vitun naama. Voi vitun persen naama. Vittu! Vittu, kun sun saatana piti pistää toi. Ai, tos on tommosia vitun esteitä vielä tolleen kivasti. Tonne kova. Jep. Voi vitun kilipukki. Mene. Paari. Ai saatana! Vähän sanoin nyt puolen välin jälkeen, se alkaa. Aha! Tää! Siinä olikin tommonen vitu kumpare, sitä ei näkynyt yhtä. Vittu! Ai vittu sä olet perseestä. Tu mä oisin päässyt jollain kolmen lyönnillä, et sä ois tullu satanan vääntöön. Double boogie! No mut sen voi lata jälkeenpäin. Vittu! Vitun mulla! Osaanko mä sua? No ette öppynyt, kun mä ihan ite pomppasin vittu paikoilta. Mä katon nyt, kun sä lähet siitä ensin ja mä tuntun niin sua kohta.
A. Miten sä vittu ton muka teit? Ja sä vittu! Mulla oli just katsottu, mitä mä lyön. Joo, ja sit sä meet sinne vaan. Mä teen mitä tahansa, et sä et voita. Okei, mä autan sun. Kiitos vitusti hei tästä. Ole hyvä, mä pääsin reikään. Hei, miten mä tänne jouduin? Tää peli on oikeesti ihan vitusta. Tää oli kiva. Mulla on tästä ihan hyvä tunne. Ja sä pitun pelle. Pysy ihan... Juu. Mene. Tää on muuten holy one, tää on muuten holy one. Niin on. Ei oo, kun... Yes! Mä sain holy one. Mä sain kuitenkin paarin. Sulla on yhden etumatka, vitun lehmä. Minä niin voitan tämän. Vittu! Syö! Siitä sait. Äläkä jumalauta tee mitään tyhmää. Et kimpoo takas, vittu! Juu, mä kattelen. Vittu! Hyvän näkö. Etkä pysähdy. Voi vittu, mä en edes päässyt kerralla tonne alas. En minäkään. Ai jumalauta! Vitun persettä. Ei vittu! Joo! Molemmista vitun reunoista yli. Jotenkin todella ilolla katselen kyllä siis tätä peliä nyt tässä ulkopuolella selostan ja juonnan, kuinka hän lähtee, yrittää ja kusee. Tämä on mielenkiintoista katsottavaa. Vaisto sanoi, että vedät täysin, minä vedän täysin. Ei pitänyt vetää. Juu, käy mulle. Hei, se on muuten melkein hole in one. Se on hole in one. Pelle. Mulla tuli pirdie. Ai Jeesus. Et kimpo takas! Kuus trokes. Vittu se kimpos takas. Kui helvetin hitaasti to... Miten sä tossa onnistuit? Olisitko vaikka vittu hiljaa? En. Pitäisikö tässä alkaa taas... Trickshot, motherfuckers! Syö. Ei! Toi ärsyttää. Toi jotenkin niin rauhoittavaa katsottavaa. Ei kuinka vitun nopeasti tosta pitää lyödä. Mä pystyn niinku jotenkin rentoutumaan tässä pelissä. Ihan vitun kivaa. XD. Ei! En mä tänne saatanan rinkelin sisään halunnut. Pari. Siisti. Sulli makeat maisemat. Joopa joo. Ja hole in one. Ei. Yes. Thank you. Eikö niin pirdi joo perkele. Vittu. Poppa takas. Joo. Perus perseen reikä. Menit sä holarilla? Ei, kun... Tää on baari. Kahdella. No, juu, sit mulle käy niinku mä äsken sulle vittuille, mitä sulle voi käydä. Ärsyttääkö? Ai vähän! Ärsyttääkö vituttaako nami? Itse asiassa vituttaa kyllä, kiitos kysymästä. Nyt vähän enemmän kuin äsken. Nyt alkaa niinku taas vittu palaa motti tähän. Tois kypeläkin, mitä vittu?